lapsuudesta asti ollut sellaisia ahdistuneisuus- ja väsymyskausia ja ruoka-aineherkkyyksiä todennäköisesti, koska suolisto-oireita oli aika paljon, mutta näitä pidin vain ominaisuuksina. Kunnes sitten, kun olimme muuttaneet vanhaan omakotitaloon, niin aloin sairastella. Oli poskiontelon tulehduksia ja kaikkia tuki- ja liikuntaelimistön vaivoja, jotka vaan kesti ja kesti. Ja vatsaoireet paheni ja olin väsynyt ja mielialakaan ei ollut kauhean hyvä. Ja sitten tila sai sellaisen äkillisen käänteen, että kunto ikään kuin romahti täysin ja menin ihan sellaiseen, että siis energiataso meni ihan alas, että en jaksanut tehdä paljon mitään. Hoisin just työt, mutta muuten vaan makasin kotona ja oli huimausta ja pahoinvointia ja sellainen kuvottava olo vaivas suurimman osan aikaa. Ja koko ajan tuntui, että oli janoa ja pissahätä ja sydän muljahteli ja en nukkunut kunnolla. Ja no, sitten se jossain vaiheessa rupesi muuttumaan herkistymiseksi monelle asioille. Rupesin oireilemaan kemikaaleista ja vähän siitä sun tästä tuntui, että ihan todella pienet asiat aiheutti keuhkokipuja ja just semmoisia myrkytysoireöitä. Että aika sellaisia tuskallisia öitä vietin aina altisteiden jälkeen ja jalkoja särki jatkuvasti ja lopulta en sitten pystynyt menee ulos ilman hengityssuojainta ja jouduin muutenkin käyttämään hengityssuojainta ja monessa paikassa ja viettämään semmoista hyvin eristynyttä elämää, että en oikeastaan voinut tehdä paljon mitään. Lääkäriin luonnollisestikin, kun siinä vaiheessa kun tuli tämä kunnon romahtaminen ihan terveyskeskuslääkärille ja hän määräsi paljon labroja ja missään ei näkynyt mitään ja sitten sain lähetteen sydänklinikalle ja sydän tutkittiin, ei löytynyt mitään. Ja no, siinä välissä mä aloin itse sitten tajuta, että tässä on kyse tällaisesta herkistymisestä. Ja, no, sitten menin keuhkolääkärille ja hän tutki hyvin perusteellisesti ja teki astmadiagnoosin. Ja, no, näissä väleissä ja myöhemminkin kävin useammalla eri osteopaatilla ja käytin aika paljon kaikkia eri lisäravinteita, mutta mikään ei oikein tuonut muuta kuin hetkellistä apua. Kuulin tai luin DNRS:stä, kun netistä seurasin Maria Nurminin blogia ja olin kiinnostunut. Tiesin, että Marialla on samantyyppisiä terveysongelmia ja ohjelma kuulosti mielenkiintoiselta, mutta ajattelin, että katsellaan nyt, että miten hänellä asia edistyy. Mutta sitten sain puhelinsoiton ystävältäni, joka oli samassa tilanteessa ollut ja tosi huonossa kunnossa. Ja olin nähnyt hänen tilansa ja tiesin hänen taustan, että hän on ollut tosi huonossa kunnossa jo pitkään. Ja hän kertoi mulle aloittaneensa ohjelman ja hän pystyi tekemään jo monenlaisia asioita ihan lyhyessä ajassa, mitä hän ei aikaisemmin olisi pystynyt tekemään. Ja kun mä tunsin tämän ihmisen hyvin, niin mä todella vakuutuin kyllä siitä, että nyt on kyseessä oikea asia. Et sen jälkeen kyllä tilasin ohjelman aika lailla välittömästi. No, huomasin energiatason nousemisen hyvin nopeasti, ihan muutamissa päivissä. Aloin nukkua paremmin, heräsin aamulla virkeänä, enkä sellaisena jyrän alle jääneenä ja olin energinen siis koko päivän, jaksoin touhuta ja mieliala parani luonnollisesti tietenkin jo siitäkin ilosta, että parannuskeino oli käsillä, mutta myös tunsin sellaista mielialan kohoamista kaiken kaikkiaan. Ja aloin pikkuhiljaa reagoida altisteisiin paljon vähemmän. Hajuaisti normalisoitui hyvin nopeasti, pystyin jopa nauttimaan erilaisista tuoksuista, että tuoksut lakkasivat häiritsemästä eikä aiheuttaneet enää reaktioita samalla tavalla. Ja
vähitellen pystyin sisätiloissa olemaan taas ja ihmisten läheisyydessä, vaikka he olisivat missä olleet aikaisemmin. Ja edistys jatkui siinä kuukausien mittaan. Et puolen vuoden päästä jo tunsin olevani ihan samanlainen kuin muutkin, että ihan normaali. Ja nyt kun olen tässä vuoden, tai en ole enää nyt treenannut aktiivisesti moneen kuukauteen, että puolisen vuotta treenasin aktiivisesti ja sen jälkeen sitten olen lähinnä noudatellut ohjelman periaatteita ja tehnyt harjoituksen silloin tällöin, että vuosi sitten aloitin. Niin nykyään siis pystyn elämään ihan normaalia elämää. Pystyn tekemään töitä taas, pystyn asumaan sisällä. En edes mieti, että voinko mennä jonnekin. Voin mennä ihan minne tahansa, voin reissata, elää ihan normaalia elämää. No, mä haluaisin sanoa sellaiselle, jolla on tällä hetkellä tilanne päällä, että elämä on sellaista helvettiä, niin tosiaan olen käynyt tämän läpi itse ja parantunut, joten miksi sinä et voisi parantua? Että en ole ehkä pahin tapaus, mutta tiedän paljon pahempia tapauksia kuin minä, jotka ovat myös parantuneet. Ja tokihan tämä kuulostaa ihan uskomattomalta, että näin vaan voi tässä itse parantaa itsensä, mutta tuhannet ihmiset on jo siihen pystyneet. Ja kyllä siihen pystyy kuka tahansa, joka on vaan tarpeeksi motivoitunut ja jaksaa tehdä hommia. Että ei ole helppo homma, mutta palkinto on aika mahtava.